Tule meille, Tuomas kulta, tuopa joulu tullessasi. Tule kekki, joulu, sekä pääse pääsiäinen. Tervetuloa lukion väki ja ysiluokkalaiset laulamaan Tuomaan päivän kauneimpia joululauluja. Lovisa lauloi aluksi Taneli Kuusiston joululaulu, Oi saavu rauhanjuhla. Yhdessä laulamme tänään lukion joululaulu äänestyksien suosikkilauluja Suomi 100 hengissä. Suurin osa äänestyksessä pärjänneistä laulusta on suomalaisia. Aloitamme vanhoilla suomalaisilla ikisuosikeilla. Laulujen suosta ovat kaikki Sakari Topeliuksen, säveltäneen adaptoineet Jean Sibelius, Karkollan sekä Otto Kotilainen. Laulut numero 5, 17 ja 22. Thank you.
Mistä on joulut tehty? Tuhansista ja valoista, kiileisistä jaloista, nauhoista ja nauhoista, joulukadan karun sanoista, lusialeidoista ja tiedunapojista, kirkoista ja lauluista, näitä ikkunoiden nauluista, yhdessä olosta, kerrostalon kolossa. Niistä on joulut tehty. Kotimaisella laululla jatketaan, mutta vuorossa ovat uudempien tekijöiden sanoitukset ja sävellykset. Jaakko Löytyn, Pekka Simojoen ja Kassu Halosen lauluista on ehtinyt tulla kauneimpien joululaulujen 45-vuotisen taipaleen ikisuosikkeja. Lukion äänestyksen suosituin laulu kuuluu tähän kolmikkoon. Alkavien pitkä matikaryhmä jatkavat ja apit valitsevat suosituimmaksi joululauluksi Pekka Simojoen Tulkoon joulu. Laulut numero 7, 20 ja 2. Thank you.
Thank you.
tähtivöistä ja kuutamaöistä, pakkasen paukkeesta, saunan lauteesta, olosta lauteesta, kliisipuurosta, ruisleivän juuresta, rauhasta suuresta, niistä on joulut tehty. Joutsan lukion suostuimmat joululaulut ovat niin yhteisiä, että laulettavien joukkoon mahtuu aina myös hajanääntä saaneita lauluja. Tänään sellaisia ovat Arki huolesi kaikki heitä ja Heinillä härkiä kaukalo. Niiden jälkeen on Annikan tuoro. Viimeinen yhteislaulu Maa on kaunis oli suosituin joululaulu alkavien lyhyen matikan ryhmän sekä opettajien äänestyksessä. Laulut 1, 8 ja 24. Sitä ei tosin löydy valitettavasti niin monesta kodista kuin varmaan se joulukalenteri.
Heillä on kuitenkin samankaltainen tarkoitus ja johdattaa meitä kohti joulua. Ja jokaisella adventtikynttilällä on myös merkityksensä. Ensimmäinen kynttilä on toivon kynttilä. Pimeässäkin pieni valo tai pienikin liekki auttaa jo paljon. Ja sen huomaa hyvin loppuvuodesta, kun ihmiset alkaa virittelemään ulkovaloja pihalle tuodakseen valoa tähän syksyn pimeyteen. Valo antaa lohtua ja toivoa kaiken pimeyden keskellä. Joskus elämäkin tuntuu olevan täynnä pimeyttä. Tapahtuu vastoinkäymisiä, tulee erilaisia haasteita ja ongelmia. Toivo merkitsee sitä, että voimme luottaa siihen, että niin pimeä hetkemme elämässä ei olekaan, etteikö Jumala olisi kanssamme, vaikka emme sitä aina huomaisi tai tuntisi. Toinen kynttilä on rauhan kynttilä. Maailma kaipaa rauhaa. Sotia, vihamielisyyttä, sortoa ja jopa kidutusta on monessa eri maailmankolkassa. Sytyttäessä tämän kynttilän me voidaan rukoilla maailmalle rauhaa. Adventtikynttilänä rauha tarkoittaa myös sellaista sisäistä rauhaa ja rauhoittumista, kun valmistaudumme joulun viettoon. Se voisi myös merkitä sellaista aselevon tekemistä oman perheenjäsenten kesken, sisarusten kesken, ystävien kesken, että unohdettaisiin riidat ja haukkumiset ja sovittaisiin erimielisyydet. Ennen kaikkea rauhan kynttilä muistuttaa meitä rauhan ruhtinaasta, Kristuksesta, joka lunastaa ihmisen synnin ja kuoleman vallasta. Jumala on solminut rauhan meidän kanssamme. Kolmas kynttilä on rakkauden kynttilä. Raamattu kehottaa meitä rakastamaan Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistämme niin kuin itseämme. Meidän tulee siis osoittaa rakkautta meidän lähipiirille, mutta myös lähipiiriltä ulkopuolellekin. Jouluevankeliumi kertoo suurta rakkaustarinaa, joka huipentuu siihen, että Jumalan poika syntyy ihmiseksi maailmaan. Hänessä maailmaan tuli valoa ja lämpöä, joka vaikuttaa täällä vieläkin. Hän toi rakkauden jaettavaksi ja vietäväksi eteenpäin, ja se on se meidän jokapäiväinen tehtävä. Neljäs kynttilä on ilon kynttilä. Enkelin viesti vastasyntyneestä vapahtajasta kertoi suuren ilon. Joulun ilosanoma on sama, vaikka maailman ympärillämme muuttuu. Samoin joulun ilo on pitkä, sillä sen vaikutus ulottuu aina iankaikkisuuteen asti. Mekin halutaan usein näin jouluna ilahduttaa toisiamme joululahjoilla. Mutta tiedätkö, mikä tekee jostain asiasta lahjan? Se on se, että lahjan saa ottaa vastaan ilman vastalahjaa. Ja tämä onkin monelle aika vaikeaa, ainakin itselleni. Lahjan saaminen yllättää ja se tuntuu hyvältä, mutta samalla on tunne, että pitäisi antaa jotakin lahjaa takaisin. On vaikea jäädä kiitollisuuden verkkaan. Vuosisatoja odotettiin luvatun Messiaan, vapahtajan syntymään. Pelastaja odotettiin ja kaivattiin. Jumala piti lupauksensa. Jeesus syntyi maailmaan. Hän tuli sovittamaan meidän syntimme ja lunastamaan meidät vapaaksi kaikesta pahasta. Tätä lahjaa kukaan ei voi ansaita. Se yksinkertaisesti on mahdollista. Mutta tämän lahjan, anteeksiannon ja rakkauden saamme tänäänkin ottaa kiittää vastaan. Siunatkoon kaikkivaltias Isä joulumme ja antakoon toivoa, rauhaa, rakkautta ja iloa sydämiin.
laulu 24. Kiitos teille kaikille osa mukaan olosta ja valistakaa joulua.